Joo, hyvää iltapäivää munkin puolesta. Mä oon tosiaan Riikka Kytömaa ja mä oon terveydenhoitajana toiminut semmoinen reilu 10 vuotta ja nyt sitten 1,5 vuoden ajan ollut Helsingin kaupungin eteläneuvoloissa osastohoitajana. Ja, aluksi kun mä sain tämän aiheen, niin mä ajattelin, että herra jestas, miten vaikea aihe, mutta sitten mä jotenkin tajusin, että tätähän me tehdään neuvolassa joka päivä, joka käynnillä. Mä haluan vielä kiittää Annia, että pyysit meidät tänne Riitan kanssa juttelemaan. Mä voisin lähteä siitä, että miten me tuetaan, miten me tuetaan sitä vanhemmuutta raskausaikana jo siellä äitiysneuvolassa. Ja jo siitä äitiysneuvola ensikäynnistä lähtien neuvolassa aletaan kartoittaa sitä koko perheen hyvinvointia ja niitä perheen terveystottumuksia, parisuhdetta ja sitä tukiverkostoa, mikä perheellä on. Tarkoituksena on tukea sitä perhettä vanhemmuuteen kasvamisessa ja valmistaa sitä perhettä tulevaa elämänmuutokseen. Ja niin kuin Kaimani tuossa edellisessä puheenvuorossa sanoi, niin lapsi tarvitsee niiden hyvien tunnetaitojen kehittymiseksi niin turvallisen kasvuympäristön ja nimenomaan sitä hyvää vuorovaikutusta. Ensikäynnillä tehtävien kartoitusten avulla me voidaan tunnistaa myös niin sanotut erityisen tuen tarpeessa olevat perheet. Ja näille perheille neuvola tarjoaa erilaisia tukimuotoja, muun muassa lisäkäyntejä neuvolaan, raskaudenaikaisia kotikäyntejä ja sitten semmoisia pidennettyjä vastaanottoaikoja neuvolaan. No sitten meillä on laaja terveystarkastus raskausviikolla 13-16, missä me käydään läpi sitä perheen täyttämää voimavaralomaketta. Ja perheen täyttää sen voimavaralomakkeen jo kotona ja sen tarkoitus on lähinnä herättää keskustelua vanhempien välillä siitä, että millaisia odotuksia heillä on siitä vanhemmaksi tulemisesta. Ja ehkä myös vähän sitä, että minkälaisia vanhempia he itse haluaisivat olla sille tulevalle lapselleen. Ja tässä lomakkeessahan kartoitetaan tosi laajasti perheen elämäntapoja, parisuhdetta, niitä omia lapsuuden kokemuksia, sosiaalisia verkostoja, taloudellista tilannetta ja myös sitä vanhemmuuteen kasvamista ja niistä odotuksista ja toiveista. Mun mielestä tämä lomake on niin kuin loistava apuväline tosiaan herättämään sitä keskustelua ja niitä ajatuksia siitä, että mitä odotuksia on ja minkälainen vanhempi mä haluaisin olla sille mun omalle lapselle. No sitten keskiraskaudessa me aletaan luomaan mielikuvia siitä vauvasta ja herätellään vähän muistoja niitä omasta lapsuudesta. Ja mikäli vanhemmalla on sitten vaikeuksia sopeutua siihen tulevaan vanhemmuuteen tai sitten ne omat lapsuuden kokemukset painaa mieltä, niin sitten me voidaan ohjata vanhempi terapeuttiseen vauvaperhetyöhön tai neuvolapsykologin vastaanotolle. Ja lisäksi me siinä keskiraskaudessa myös kartoitetaan vähän sitä äidin mielialaa ja tehdään sitten lähetteitä tarpeen mukaan, jos siinä on jotain. No sitten tietysti neuvolassa tarjotaan ensimmäistä lasta odottaville perhevalmennusta ja sen perhevalmennuksen tarkoitushan on valmistaa sitä perhettä siihen kasvatus- ja hoitotehtävään, joka heitä odottaa. Perhevalmennuksen tarkoituksena on vahvistaa vanhempien tietoja ja taitoja, jotta arki vauvan kanssa sujuisi mahdollisimman hyvin. Ja tarkoituksena on tietenkin, että jokainen vanhempi löytää ne omat toimintatapansa ja omat tapansa olla sen vauvan kanssa. Lisäksi siellä perhevalmennuksessa myös muistellaan sitä omaa lapsuutta ja luodaan niitä mielikuvia siitä tulevasta vauvasta. Ja tietenkin sitä varhaista vuorovaikutusta käydään siellä tosi paljon läpi ja imetystä ja sitä vauvan hoitoa. Ne kuuluu siihen perhevalmennukseen. No sitten siellä loppuraskauden käyneillä äitiysneuvolassa me aletaan keskustella vanhempien sekä äidin että isän mielialasta, mitä odotuksia ja ajatuksia heillä on tulevasta, kun se synnytys lähestyy ja kaikki niin sanotusti konkretisoituu. Ja mitä muutoksia tämä tuleva aiheuttaa siinä perheessä, esimerkiksi parisuhteessa? Mä oon huomannut, että se on semmoinen, mikä mietityttää tosi paljon vanhempia, että miten meidän parisuhde voi sitten, kun vauva on syntynyt ja meitä onkin aina kolme.
No sitten tietysti ajankäytöstä ja sisarussuhteista, jos perheessä on aikaisempia lapsia. Että miten ne perheen ennestään olevat lapset sitten ottaa tämän uuden perheenjäsenen vastaan. Ja vanhempia pyritään muistuttamaan siitä, että saman perheen lapset tosiaan voi olla hyvin erilaisia ja heitä ohjataan olemaan herkki just niin kuin tämän lapsen tarpeille, kuuntelemaan mitä tämä lapsi tarvitsee ja minkälainen tämä juuri tämä lapsi on. No sitten synnytyksen jälkeen siinä pikkulapsiarjessa niin jatketaan sitä vanhemmuuden tukemista siellä neuvolassa. Ja ensimmäinen semmoinen konkreettinen asia on, että terveydenhoitaja tekee kotikäynnin sinne perheeseen. Kotikäynti on ensisijaisesti ensimmäisen lapsen saaneille ja näille erityisen tuen tarpeen perheille. Tietenkin sitten aina tarpeen mukaan, jos on tarvetta, niin pyritään järjestämään kotikäynti kaikille. Kotikäynnillä keskustellaan ja havainnoidaan vanhempien mielialaa, sitä perhetilannetta, parisuhdetta ja miten se vanhemmuus on lähtenyt käyntiin. Terveydenhoitaja havainnoi siellä kotikäynnillä sitä vanhemman ja vauvan välistä vuorovaikutusta ja kosketusta ja miten vanhempi pitää lasta sylissä ja miten se vanhempi puhuu sille vauvalle ja minkälaiseksi hän kuvailee sitä vauvaa. Se on hyvin tärkeää. Ja lisäksi siellä kotikäynnillä myös vielä kartoitetaan sitä sosiaalista verkostoa, mikä perheellä on, ja kerrotaan sitten neuvolan tarjoamista tukitoimista, esimerkiksi lapsiperheiden kotipalvelusta tai sosiaaliohjauksesta. Jokaisen lastenneuvolan käynnillä keskustellaan vuorovaikutuksen tärkeydestä ja vanhempia kehotetaan ja kannustamaan puhumaan vauvalle hoitotilanteissa ja seurustelemaan vauvan kanssa aina, kun vauva on hereillä. Sitten kerrotaan vanhemmille, että vauvan tärkein virike on vanhemman syli ja se iho- ja katsekontakti. Terveydenhoitaja havainnoi myös sitä vanhempien suhtautumista siihen vauvan itkuun ja kysyy, että miltä sinusta tuntuu, kun vauva itkee ja millaisia tunteita se saa sinus heräämään. Ja keskustellaan siitä, että se itku on se vauvan tapa viestiä. No, ensimmäinen lastenneuvolan laaja terveystarkastus on sit lapsen ollessa 4 kuukauden ikäinen ja käyntiin varten perhe on täyttänyt tämmöisen voimavarakaavakkeen, joka on vähän samantyylinen kuin se raskauden aikainenkin. Ja he tuovat sen sitten mukanaan sinne neuvolakäynnille ja siinä lomakkeessa tarkoitus on myöskin herättää ehkä sitä vanhemman ajattelua siitä, että miten tässä on nyt lähtenyt tämä vanhemmuus sujumaa ja jos perheessä on 2 vanhempaa, niin miten se parisuhde voi ja tällaisia asioita. Ja sitten tietenkin myös sitä, että miten siellä mahdolliset muut perheenjäsenet niin on ottanut tämän uuden perheenjäsenen vastaan. Ja sitten tietenkin vähän sitä keskustellaan siitä vanhempien mielialasta ja jaksamisesta tässä uudessa elämäntilanteessa. Mutta neuvolassa tosiaan havainnoidaan jokaisella neuvolakäynnillä sitä lapsen ja vanhemman välistä vuorovaikutusta ja tuetaan vanhemmuutta ja arvioidaan sitä lapsen sosioemotionaalista kehittymistä. Muun muassa semmoisia juttuja, että hakeutuuko lapsi vanhemman syliin ja ottaako lapsi katsekontaktia vanhempaa ja vierastaako lapsia, tämänlaisia asioita. Vanhempia tuetaan siinä lapsen itsenäistymiseen ja omatoimisuuden tukemiseen ja lapsen johdonmukaiseen ohjaamiseen ja rajojen asettamiseen. Ja terveydenhoitaja voi tarvittaessa ohjata perheen esimerkiksi perheneuvolaa, jos rajojen asettamisessa on haastetta. No, neuvola tukee myös vanhemmuutta tarjoamalla vertaistukea esimerkiksi 6 kuukauden ryhmäneuvolan muodossa. Ja 6 kuukauden ryhmäneuvolassa on ensin yksilölliset tarkastukset terveydenhoitajalla ja sen jälkeen tosiaan tämmöinen ryhmämuotoinen keskustelu vanhempien kanssa. Ja meillä Helsingissä siinä 6 kuukauden ryhmäneuvolassa on ollut mukana esimerkiksi lapsiperheiden sosiaaliohjaaja on voinut olla kertomassa unesta tai
fysioterapeutti puhumassa motoriikasta. No, neuvola tekee aktiivisesti yhteistyötä myös varhaiskasvatuksen kanssa. Esimerkiksi meillä on tämmöinen 3V-neuvola päiväkodissa malli, jossa neuvolan terveydenhoitaja, suun terveydenhuollon suuhygienisti ja sitten varhaiskasvatusyhteistyössä pitää perheille tämmöisen ryhmämuotoisen tapaamisen. Eli niin kuin 3V-neuvola päiväkodissa malli nimenäkin jo kertoo, niin terveydenhoitaja ja suuhygienisti jalkautuu sinne neuvoloihin. Ja siellä ensin tosiaan lapsi tarkastetaan yksilöllisesti, ja sen jälkeen vanhemmille pidetään tämmöinen vertaistukikeskustelutuokio. Ja vanhemmat on saanut etukäteen siihen ryhmään tuoda esiin aiheita, mistä he haluaisivat keskustella. Ja yleensä siellä nousee se uhma aika suosituksi aiheeksi. Ja sitten tietysti tämmöiset niin kuin kaverisuhteet, ruokailu on myös aika suosittuja. Ja sen keskustelun tarkoituksena ei ole missään nimessä olla mikään luento. Ja itsekin niihin osallistuneena niin olen huomannut, että siinä ei välttämättä tarvitsisi niitä ammattilaisia olla ollenkaan. Että vanhemmat kyllä tosi hyvin siinä keskenään tuo sitä vertaistukea. Että hei, miten sä selvisit, miten te selviätte teidän aamuista tai miten teidän ruokailut menee? Onko teillä jotain vinkkejä siihen, kun meidän ruokailuista ei tule 3-vuotiaan kanssa mitään tai tämän tyyppisiä juttuja? No, sitten on myös varhaiskasvatuksen kanssa yhteistyössä tehtävä tämä 4-vuotiaan LENE-tutkimus ja tuo varhaiskasvatuksen hyvelomake. Eli 4-vuotiaana on tämä laaja terveystarkastus ja lapselle tosiaan tämä LENE-tutkimus neuvolassa tehdään. Ja sitä ennen varhaiskasvatus on käynyt siellä päivähoidossa niin tämmöisen hyvekeskustelun ja täyttäneet siitä vanhempien kanssa tämmöisen hyvelomakkeen, jonka he sitten lähettää neuvolaan. Tässä hyvelomakkeessa tai keskustelussa kartoitetaan muun muassa sitä oman tahdon ja omatoimisuuden kehittymistä ja lapsen mielikuvituksellisuutta ja turvallisten rajojen asettamisesta ja tämän tyyppisistä asioista. Ja neuvolan terveydenhoitaja tosiaan sitten käyttää sitä hyvelomaketta avukseen siinä 4-vuotiaan tarkastuksessa ja havainnoi niitä, mitä varhaiskasvatus on kirjannut, niitä asioita. Ja lapsen kehityksen tukemisen ja arvioimisen lisäksi tietysti tähän laajaan terveystarkastukseen, niin kuin kaikkiin meidän lastenneuvolankin käynteihin, kuuluu se lapsen ja koko perheen hyvinvoinnin kartoittaminen. Eli mä sanoisin tässä ehkä yhteenvetona, neuvolan tärkein rooli lapsen tunnetaitojen kehittymisessä niin on vanhemmuuteen valmistautuminen ja se vanhempien tukeminen ja vanhemman ja lapsen vuorovaikutuksen välinen vahvistaminen. Ja neuvolasta saa näihin tukea, ohjausta ja apua, ja neuvola tekee tosi aktiivisesti yhteistyötä esimerkiksi näiden lapsiperheiden sosiaaliohjauksen, kotipalvelun, neuvolalääkärien, perheneuvolan, neuvolapsykologien, terapeuttisen vauvaperhetyön, leikkipuistojen, koulujen, varhaiskasvatuksen, unohdin muuten synnytyssairaalatkin vielä tästä, ja tietenkin kolmannen sektorin järjestötoiminta. Eli tehdään tosi paljon yhteistyötä eri toimijoiden ja ammattilaisten kanssa näiden perheiden hyväksi. Ja sitten me ollaan vielä koottu tietoja ja neuvoja lapsen eri kehitysvaiheista ja vanhemmuudesta ja parisuhteesta ja kaikesta arjen jutuista meidän perheen tuen sivuille. Kiitos. Hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Mä oon siis Riitta Vähäsavo ja olen Helsingin kaupungin päiväkodissa lastentarhaopettajana ja työvuosia varhaiskasvatuksessa on takana yli 30. Ja kovasti mietin, kun mä tulen nyt ihan tavallaan niin kuin teidän ammattikunnan ulkopuolelta, että mitkä olisivat sellaisia kiinnostavia asioita. Ajattelen teidän näkökulmaa, että te tapaatte perheitä ja lapsia neuvolassa ja perheitä, jotka on tulossa varhaiskasvatukseen tai jo on siellä ja on haasteita lapsella. Ja päädyin sitten sellaiseen ratkaisuun, että mä kerron teille hyvin konkreettisia arjen kuvauksia menetelmistä ja niistä asioista, jotka vaikuttavat tunne-elämän tukemiseen ja mitä me pyritään varhaiskasvatuksessa tekemään.
Ja muutamia sellaisia taustatekijöitä on olemassa. Kaikista tärkein on tietysti yhteistyö vanhempien kanssa. Ja siinä merkityksellinen on varhaiskasvatuskeskustelu, mutta myös ihan päivittäiset tapaamiset. Ja tosi paljon puhutaan lasten temperamentista, puhutaan tosi paljon itsesäätelystä, josta oli aikaisemmin jo täällä puhettakin, ja siitä, että millä keinoilla voidaan niin kuin lapsen itsesäätelyä harjoitella ja tukea. Se on päiväkodisryhmässä tärkeää, mutta se on kotona myös todella tärkeää. Ja puhutaan lasten temperamentista siitä näkökulmasta, että kaikilla on oma temperamentti, jota kunnioitetaan. Sitä ei ole tarkoitus kenenkään kohdalla muuttaa, mutta lapselle voidaan aina sen temperamentin mukaan myös niin kuin pikkuhiljaa antaa työkaluja tulla toimeen tässä maailmassa ja tässä sosiaalisissa yhteisöissä. Sitten puhutaan tärkeänä taustatekijänä sensitiivinen vuorovaikutus sekä nyt viimeisen tutkimuksen mukaan myös, mikä merkitys on opettajan vuorovaikutuksella ihan koko ryhmän kannalta ja sitten myös yksilöiden kannalta. Ja siinä tärkeää on myös, että koko se kasvattajatiimi on tietoinen sen merkityksestä, että osaa ottaa oikeassa kohdiksi puheeksi asioita. Lapselta usein ne tunteisiin liittyvät asiat ja muut, ne pulpahtaa hyvin erilaisissa tilanteissa. Ne voi tulla kesken ruokailun, kesken pukemisen, monenlaisissa hetkissä, ja silloin pitäisi aikuisen olla sensitiivinen ja pystyä tarttumaan niihin, oli tilanne mikä hyvänsä. Ja hyvä on niin kuin sillä lailla pitää mielessä, että se kasvattajan toiminta on niin kuin aina joko lapsen hyvinvointia lisäävää ja edistävää, tai sitten se on ongelmia lisäävää, että sellaista välimaastoa ei ole. Että sillä lailla kasvattaja niin kuin merkityksellisessä roolissa on se kasvattaja sitten varhaiskasvatuksessa tai kotona. Sitten kasvattaja- ja lapsisuhteella on niin kuin iso merkitys, että tutkimukset osoittavat, että sillä on vahva vaikutus lapsen motivaatioon, oppimiseen, emotionaalisiin taitoihin ja sitoutumiseen. Ja sen vuoksi on tosi tärkeää, että kasvattajat on tietoisia ja niiden koulutuksessa myös painotetaan sitä, mikä merkitys sillä aikuislapsisuhteella on. Ja aikuinen sen monta kertaa päivähoidossa näkee, että aikuisen sanat ja oleminen ja ilmeet ja eleet, kaikki vaikuttaa tosi paljon siihen lapseen, että ne on aika semmoisessa, niin kuin voisi sanoa, pesusieni, että ne imee kaiken, mitä se aikuinen sieltä toimii, ja vastuu on niin kuin tosi iso. Ja kuten aikaisemmin tässä kuultiin, niin tosi käsi kädessä kulkee vuorovaikutustaidot ja tunnetaidot. Että niitä ei voi erottaa toisistaan, että mitä enemmän voidaan niin kuin panostaa vuorovaikutuksen oppimiseen, niin sitä enemmän se tuottaa myös tulosta siellä tunnepuolella. Ja päiväkotiryhmässä se näkee tosi selvästi. Että lapset, joilla on niin kuin jotain vajetta vuorovaikutustaidoissa, niin niillä on usein myös vajetta sitten siellä tunnetaidoissa. Ja paljon me keskustellaan myös, kun meillä on pedagogisia kokouksia päivähoidossa, niin todella paljon puhutaan vuorovaikutustaidoista ja sit siinä yhteydessä myös tunnetaidoista ja lapsen itsesäätelytaidoista. Et ne on niinku sellainen hyvin yleinen pohdinnan aihe, mutta myös vanhempien kanssa. Tärkeä ja keskeinen on se päiväkotiryhmän ilmapiiri. Et jos siellä ei lapsi koe olonsa turvalliseksi, että on turvallista ilmaista tunteita ja puhua niistä, niin oikeastaan mikään asia ei suju. Eli kauhean tärkeä vaihe varhaiskasvatuksessa on se syksy, kun uudet lapset tulee ja me aloitetaan toimintaa. Me satsataan tosi paljon siihen, että lapset ryhmäytyy, että ne voi kokea aikuisen ja koko sen lapsiryhmän turvalliseksi. Ja meillä päiväkodissa esimerkiksi me käydään aloituskeskustelut kotona just sen takia, että tulee edes yksi aikuinen, joka on jo lapsen päiväkotiin tullessa tuttu. Ja puhutaan lasten kanssa paljon syksyllä, minkälainen on hyvä kaveri. Miten hyvä kaveri toimii, jos sä näet, että joku jää ulkopuolelle leikin, mitä hyvä kaveri voi tehdä. Ja ne on todella keskeisiä asioita, ja tehdään lasten kanssa yhdessä sopimuksia esimerkiksi siitä, että meidän ryhmässä ketään ei jätetä leikin ulkopuolelle. Totta kai sitten se toimeenpano on myös aikuisen vastuulla, mutta että myös lasten kanssa puhutaan siitä, että ei kukaan halua olla ulkopuolinen. Ja nyt meillä on meneillään sellainen projekti, että lapset miettii positiivisia ja kannustavia kehuja toisistaan ja sanovat niitä ääneen. Ja sitten aina muutaman kerran viikossa jutellaan lasten kanssa, että oletko kuullut itsestäsi jotain positiivista tai oletko sanonut jollekulle. Ja oli hauska kuulla, että myös kotiin on levinnyt se, että sisarukset ja vanhemmatkin on kuullut positiivisia asioita ja kannustusta omasta olemisestaan ja tekemisestään. Eli se myönteinen tunnetila vaikuttaa todella paljon siihen, että minkälaista tunneilmaisu esimerkiksi päiväkotiryhmässä on.
Sitten ihan muutamia käytännön menetelmiä varhaiskasvatuksessa. Keskusteleminen on hirveän tärkeää, että mitä isommista lapsista on kyse, niin sitä tärkeämpää. Mutta me koetaan myös, että keskustelussa on mukana meidän pienet lapset, koska mallioppiminen on tosi tärkeää. Ne oppii mallin siihen, että heitä kuullaan, asioita voidaan sanoa ääneen, niistä voidaan puhua, vaikka ne itse vielä aktiivisesti muuten osallistuisikaan. Eli meillä 2-vuotiaatkin on mukana, kun mä oon sisarusryhmässä ja meidän keskusteluissa. Puhutaan paljon tunteista, mikä tekee iloiseksi, mistä se johtuu, mikä tekee surulliseksi, mikä innostuttaa, miten näkyy se, että sä oot vihanen, mitä sille voi tehdä, jos suututtaa kovasti. Käytetään tunnekortteja, joissa on tämmöisiä avoimia tilanteita, ja lapset itse kertoo, mitä siinä tilanteessa heidän mielestään tapahtuu, ja mitä tunteita siinä on eri osapuolilla läsnä. Ja sitten sen jälkeen mietitään yhdessä ratkaisua siihen tilanteeseen ja taas mietitään, että miltä eri osapuolista tuntuu. Ja lapset on tosi innokkaita tekemään sitä ja selvästi harjaantuu myös siihen, niin kuin, mitä useimmin niitä käydään. Sitten meillä on tunnetaulu, jossa on kasvojen ilmeitä ja käydään niitä läpi lasten kanssa. Ja sen jälkeen lapset voi itse miettiä, että mikä tunnetila mulla on nyt ja käydä merkkaamassa itselleen, laittamassa merkin tai nimen sen, että mikä on tämänhetkinen tunne. Eli tavallaan opetellaan. Että jo toisen, omistaja toisen kasvon ilmeistä voi pystyä ennakoimaan ja oppimaan tunteita. Kirjat on tietysti merkittävä, niistä keskustellaan ja lämpimästi suosittelen myös neuvolalle, että vanhemmille hyviä kirjoja, esimerkiksi Jukka Hukka-kirjat ja Molli-kirjat, joissa on niin kuin tosi mukavia tarinoita tunteisiin liittyen, plus että niissä on myös sellaisia keskustelun aloituksia, joita voi helposti käyttää myös, vaikka ei ole alalle mitenkään koulutettu. Draamaa käytetään, esimerkiksi pöytäteatteri, meillä on mielenterveysseuran tosi mainiot, hyvät pöytäteatterihahmot, ja siinä on myöskin lyhyitä tarinoita, jotka loppuu kesken, joihin lapsiryhmän kanssa sit mietitään ratkaisuja, ja mietitään myös, että miltä tuntuu siinä, just, jos jää leikin ulkopuolelle, tai minulla on erilainen perhe, ja monta muuta teemaa, jotka liittyy läheisesti lasten elämään. Leikkihän on tietysti kaikista keskeisintä päiväkodissa ja tärkeintä. Ja sen takia myös se leikin keskellä oleminen, että aikuinen on siellä aktiivisesti läsnä, leikkiä häiritsemättä. Mutta että voi myös lapsia siinä samalla jututtaa, kun lapset leikkii, että, ja sanallistaa esimerkiksi, että miksi siinä joku hahmo saattaa olla hirveän vihainen, ja mistä se johtuu, ja miltä se tuntuu siitä, ja miten se tilanne etenee. Ja myös ihan havainnoida hiljaa sivussa niin kuin lasten tunnekäyttäytymistä ja sitä, miten ne puhuu tunteista ja minkälaisia tunteita ne ilmaisee esimerkiksi leikkimisen kautta. Sitten on mallittaminen ja sanallistaminen, että lapselle sanotetaan tunteita, että mä näen nyt, että sua harmittaa, tai että mä näen, että sä oot tosi innostunut tästä asiasta, ja autetaan häntä tavalla samalla myös löytämään joku sana sille tunteelle, mikä on olemassa. Sitten tilanteiden ennakointi on myös tunnepuolella tosi tärkeää, ja varsinkin, jos on kyse lapsesta, joka tarvii erityistä tukea. Eli jos tietää, että on tulossa ehkä vieras tilanne, niin voi lapselle jo etukäteen niin kuin sanottaa asioita, että voi olla, että vähän jännittää tämä tilanne, tai että voi olla, että joudutaan odottamaan ja tulee sellainen kärsimätön olo, tai että kun alkaa tämä peli, niin voi olla, että häviää ja tulee harmistus, mutta me selvitään siitä yhdessä. Ristiriitatilanteet on tietysti tosi mainioita paikkoja puhua tunteista, varsinkin sitten, kun se suurin kuohu on mennyt ohi. Ja me ollaan otettu semmoinen miniversot-menetelmäkäyttö, jossa syyllisen etsintä ei ole ykkönen, vaan tärkeintä on löytää lasten kanssa yhdessä lapset ehdottaa ratkaisuja siihen tilanteeseen aikuisen avustuksella, että päästään eteenpäin siitä tilanteesta ja löydetään semmoinen sopu, johon kaikki osapuolet voi sitoutua. Että se syyllisen löytäminen ei aina olekaan niin hirveän tärkeä asia. Taide on tietysti yksi sellainen, jota on ollut päivähoidossa ja varhaiskasvatuksessa aina, mutta ehkä sen merkitys niin kuin entistä enemmän korostuu myöskin tunteiden purkamisena ja tunteiden tuomisena. Ennen se oli ehkä enemmän sellaista mallista tekemistä. Nykyään se on paljon enemmän sitä, että lapset omalla tunteellaan voi tehdä musiikkia, voi maalata, voi käyttää kädentaitoja, koska tämä maailma on muuten niin hirveän verbaalinen. Vanhemmille kerrotaan meneillään olevista projekteista. Vanhemmat on tosi kiinnostuneista niistä. Puhutaan, mitä on ruokapöydässä ehkä keskusteltu, jotta he voivat jatkaa kotona keskustelua. Ja välillä antaa myös jotain kotitehtäviä vanhemmille lasten kanssa, jotka liittyy
johonkin tunteiden käsittelyyn tai niin kuin esimerkiksi tämä meidän Kauniit sanat-projekti. Me ollaan meidän päiväkodissa valittu myötätunto yhdeksi tämmöiseksi painotusalueeksi. Ja se on oikeastaan sen takia, että me ollaan siellä meidän päiväkodissa sitä mieltä, että se on ehkä tärkein taito elämässä oppia on myötätunto, koska sitä kautta tulee sitten kaikki muu ja siitä tulee niin paljon hyvää koko sille yhteisölle ja sille yksilölle. Ja lapsella se on niin kuin semmoinen toisten tunteiden huomaamista, se on jakamista, se on lohduttamista, se on auttamista. Ja aikuisen tavalla, että aikuinen huomio niitä asioita ja nostaa ja kiittää ja kannustaa lapsia myötätuntoisista eleistä. Me ollaan valittu se myös aikuisten painopistealueeksi, koska me todettiin, että se lisää myös meidän aikuisyhteisön hyvinvointia. Ja se on myös malli lapsille, että miten aikuiset toimii myötätuntoisesti. Ja tässä tämmöinen lyhyt arjenkuvaus, mitä tällä hetkellä päivähoidossa. Puhun tietysti omasta työpaikastani lähinnä, koska siellä teen töitä, mutta muutenkin mikä on tämä. Ja näähän nousee kaikki näistä valtakunnallisista varhaiskasvatussuunnitelmasta ja Helsingin VASUsta. Mä kiitän teitä tästä ajasta ja toivon, että olette saaneet jotain pientä pilkahdusta, mitä varhaiskasvatuksessa tapahtuu tällä saralla. Kiitoksia. Kiitos Riikka ja Riitta. Todella hienosta perustoiminnan kuvaamisesta ja siitä lasten ja vanhempien arjessa rinnalla kulkemisesta. Nyt teillä olisi mahdollisuus muutamalle kysymykselle, kommentille, kehulle, myötätuntoiselle palautteelle. Siellä Marjanalla. Joo, kiitos tosi paljon. Musta oli tosi loistava juttu, että näin tärkeästä asiasta, kun nämä tunnetaidot ja tuli niin kuin tämä neuvola ja varhaiskasvatuksen puoli, että jotenkin tuntuu, että meillähän tarvitsisi olla enemmän tämmöistä, että me kuultaisiin, miten niin kuin lapsiperhepalveluissa toimitaan näin konkreettisesti. Ja sillä tavalla nämä oli tietysti tuttuja ja kivoja, että kun mä oon jo isoäiti ja mä käyn siellä päiväkodissa lapsenlapsia hakemassa, niin oli tosi kiva kuulla niin kuin tästäkin näkökulmasta. Kiitos molemmille. Ja minusta on ollut tosi mielenkiintoista olla neuvolapäivillä tällä varhaiskasvatuksen edustajana. Mä oon oppinut tosi paljon uusia asioita ja näkökulmaa ja siitä, mitä kaikkea neuvola tekee. Mä oon luullut tietäväni paljon, mutta mä oon oppinut tosi paljon lisää. Kiitos, että mä oon saanut tulla. Kiitos, hei. Että tulitte paikalle. Kiitos. Kiitos ja nyt on puolen tunnin kahvitauko. Eli